Neurokirurgia on erittäin delikaatti ja elegantti kirurgin muoto, jossa hoidetaan ihmiskehon mielenkiintoisinta elintä, aivoja. Potilaat ovat usein vaikeasti sairaita, joten kommunikaatio ja kohtaaminen ovat neurokirurgin keskeisimpiä instrumentteja. Usein joudutaan tekemään nopeita päätöksiä elämän ja kuoleman välillä, joten koko työyhteisön ammattilaisuus ja päättäväisyys on A ja O. Tämänkin takia se on meidän HUSin lääkäreiden velvollisuus tehdä tieteellistä tutkimusta, jotta voidaan parantaa meidän potilaiden hoitoa ja elämää. Mulle on hirmu tärkeää, että kun potilaat tulee hoitoon, ja vaikka ne on täällä vaan sen lyhyen hetken, niin siinä hetkessä heidät kohdataan aidosti ja lämpimästi. Ja nämä kohtaamiset on tosi merkityksellisiä, ja jotkut potilaat kyllä jää iäksi sieluun ja sydämeen. Mulla on ollut pitkään haaveena myös seksuaaliterveyteen liittyvä työ täällä HUSissa. Ja mä sain mahdollisuuden opiskella työn ohella seksuaalineuvojaksi. Ja on äärimmäisen kiitollinen, että voin työn ohella tavoitella myös omia unelmia. Mun haaveena on, että voisin tulevaisuudessa yhdistää hoitajan ja seksuaalineuvojan työn ja mahdollisesti jatkaa seksuaaliterapeutin opintoihin. Toiminnallisten häiriöiden poliklinikka on ainutlaatuinen yksikkö koko Suomessa. Kyllä mua motivoi työskennellä ihan kehityksen kärjessä täällä yhdessä upean moniammatillisen tiimin kanssa. Mulla on tohtorin tutkinto liikuntatieteistä ja oma yritys, joka keskittyy liikunnan ja hyvinvoinnin edistämiseen monella eri tavalla. HUSissa toimin sosiaalityöntekijänä ja nettiterapeuttina. On tosi ainutlaatuista, että mun työt on räätälöity aiemman osaamiseni ja kokemukseni pohjalta ja pystyn hyödyntämään kaikkea tätä osaamista poliklinikan kuntoutujien kanssa. Jotenkin tuntuu, että mulla on täällä palikat loksahtaneet paikoilleen. Tämä on ehdottomasti merkityksellisintä työtä, mitä olen tehnyt. Mä oon tosi ylpeä, että saan tehdä hommia HUSissa, ihan koko alan huipulla. Me ollaan täällä elämäntyössä.